is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And nyt on lauantai. Monesko päivä nyt on? Mulla on almanakka tuolla. 10. päivä. Eikä ootko 9. päivä syyskuuta. Mun pitää tänään siivoilla täällä kotona ja hommata. Ja pitää katsoa pyykkiä. Pyykkiä on paljon nyt. Mitä pitää pestä? Mulla on yksi koneellinen käynnissä nytten. Ja mä rupean kohta tekemään jotain päiväruokaa. En mä vielä tiedä oikein. Mitä mä teen? Tää pitää katsoa. Mä ajattelin tehdä näistä nyt jonkinlaista päiväruokaa. Tässä purkissa on riisiä, eilistä riisiä jäljellä. Ja sitten mä paistan tommonen schnitzel. Ja kermakastiketta. No niin, tässä on mun päiväruoka tänään. Siinä on riisiä eilistä, jota mä lämmitin mikrossa. Ja yksi tommonen schnitzel. Mä paistoin paistinpannussa sen. Ja kermakastiketta ja kurkkua. Mä leikkasin vähän paprikaa. Osan, jonka mä laitoin muovipurkkiin ja panin jääkaappiin, jonka tevä sieltä ottaa. Ja sitten kans yhden paprikan, yhden keltaisen paprikan mä sitten leikkasin ja palottelin ja panin muovipussiin ja panin pakasteeseen. Niin sieltä on sitten kätevä ottaa kans, jos tekee jotain ruokaa. Niin me pannaan paljon vihanneksia, niin kuin melkein joka ruokaa, niin sieltä on kätevä sitten ottaa. Tämän keltaisen mä tosiaan pelottelin ja panin pakastepussia pakasteeseen. Me ruukataan esimerkiksi, kun tehdään niin kuin takkoja, takkojauhelihaa, niin siihen kun paistetaan, sun nuorin poika, joka ruukaa paistaa sen, niin pannaan paprikaa pakasteesta ja valkosipulia ja chiiliä ainakin.
Kello on kohta 22 ja mä tajan panna kahvin tulelle nyt. Mä rupean tekemään nyt iltaruoksi tonnikala ja pastasalaattia. Tässä on ne aineet, joita mä käytän siihen. Siinä on tonnikala, sipulia, kananmunnaa, pastaa, sipulia, laimehua, päärynä, suola ja pippuria, majoneesia, tilliä, tomaattia, kurkkua ja crème fraîche. Mä panin tuohon kuppiin crème fraîchea, majoneesia, sipulia, lime-mehua, kuivattua tilliä, suolaa ja pippuria. Ja mä sekoitan tästä nyt semmosen dressinkin kastikkeen, salaattikastikkeen. Mä panin tommoseen kulhoon tuon kastikkeen ja tonnikala mä oon sekoittanut siihen kanssa. Sitten mä panen pastaa sinne. Sä panin tomaatit ja kurkut ja päärynnät kans tonne. Ja nyt mä sekoitan ne. No niin, nyt se on valmista. Pitää ruveta maistelemaan.
No niin, nyt alkaa olla ilta. Mä rupian editoimaan yhteen tämän päivän videopätkät. Kiitos oikein paljon, kun katsoit, ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!